Moikka ja tervetuloa uuden Karavan koeajojakson pariin. Tänään me koetaan ja esitellään todella mielenkiintoinen ja erikoinen uutuus Challengerin X150. Tätä autoa voisi luonnehtia matkailuauton ja retkiauton risteymäksi. Auto on rakennettu Fiat Ducaton alustalle. Tässä on Fiatin 2,3-litrainen 140 hevosvoimainen moottori yhdistettynä ZF:n 9-vaihteiseen automaattiin. Mutta katsotaan tässä vaiheessa tarkemmin muita teknisiä tietoja. Keulaltahan tämä on tuttu Ducaton pakettiauton keula. Vähän erikoisteippausta, päiväledi-valoa, alhaalla sumuvalot. On Challengerin logo keulilla. Ylhäällä silmiin pistää toi katon muotoilu ja iso panoraman kattoluukku. Autossa on 225/75 16-tuumaiset Continentalin Vanco-Camper-renkaat yhdistettynä sitten mattamustiin alumiinivanteisiin, joka mun mielestä todella hyvin sopii tähän muuhun ulkonäköön. Tässä on tätä mattamustaa teippausta, nämä mattamustat korin muotoiluosat, niin tää on aika rouheen näköinen. Ja sit vaikka tää on 2,10 leveä niin täältä hytistä kuin tästä asuinosasta, niin sitten tässä välissä on kuitenkin tämmönen makea ilmanohjain muotoilu, korin muotoiluosa. Vähän semmoista rouheempaa luukkia tuomaan. Ikkunallinen asuntoosan ovi, yläpuolella on LED-valastus ja sisäänkäynnin rappuaskel on tehty tällainen niin kuin upotettuna tänne lattiaan. Sitten onkin jääkaapin tuuletusritilät, ilmankiertoritilät ja taka-akselin alapuolella tai takapuolella, niin täällä on sitten 100-litrasen lämmitetyn ja eristetyn harmaavesisäiliön tyhjennysventtiili. Itse venttiili on sitten tuossa auton keskellä pohjalla, mutta tässä on se kahva. Sitten on Kempsan tyhjennysluukku, eli autossa vessa on täällä takana. Ja tää takaosa, tää onkin sitten erikoinen. Muotoilultaan ihan oikeastaan ainutlaatuinen, en ole muissa autoissa vastaavaa nähnyt. Hyvin tämmönen, en tiedä miksi, mutta mulle tulee jopa niin kuin vähän avaruusalus mieleen tästä muotoilusta, mutta ihan makea designi tässäkin. Ja ylhäällä sitten täällä on polkupyörätelineen varauspaikka ja sitten peruutuskamera integroitu tuohon korin rakenteeseen ja sitten siellä on vielä lisäjarruvalo. Ensimmäisenä täällä kuskin puolella on kaasupullojen luukku ja täällä on paikka yhdelle 11 kilon kaasupullolle. Autossa on Webasto-toiminen Truman lämmitys, niin se ei käytä tätä kaasua lämmitykseen, vaan ainoastaan kokkaukseen ja tarvittaessa jääkaappiin tarvitaan kaasua, niin silloin tämä yksi pullo riittää mainiosti. Tässä seuraavana on sitten mielenkiintoinen auton takatalli tai ehkä tavaratila mieluumminkin. Mielenkiintoisen mallinen. Tämä on kyllä kuitenkin niin korkea ja syvä, että tänne mahtuu ihan hyvin muutama retkituoli ja pöytä ja ehkä tommonen kasaan painuva grillikin. Erikoisuus tässä on se, että tänne pääsee käsiksi myös tuolta sisäpuolelta, eli sitä voi lastata sitten auton sisältä tai ulkoa. Ihan mielenkiintoinen ratkaisu. No seuraavaksi tässä on sitten auton 100-litrasen raikasvesitankin täyttöpiste. Iso keittiön ikkuna, avattava sellainen. Sähkön sisäänotto ja tässä alapuolella tämän Webaston pakoputki.
Ja tässä sitten vastaavasti niin sanotusti raikkaan ilman sisäänotto tonne trumalle. Iso avattava Dineten ikkuna. Ja polttonestesäiliöiden täyttöpiste on täällä perinteisessä paikassa. Täällä on AdBlue-tankin ja dieselin täyttöpisteet. Mut eiköhän tää auto ole kierretty ja mennään katsoa tonne ohjaamon puolelle. Aloitetaan ohjaamon katselu täältä ovesta päin, niin täällä ensimmäisenä on näiden sähköisten peilien säätönuppi. Sitten tässä on sähköisesti saadaan nämä peilit menemään myös sisään, mikä on tosi näppärä toiminto. Sitten on sähköisten ikkunoiden katkaisijat. Täällä on ovissa pimennysverhokasetit. Ja tää tuulilasin pimennysverho on tosi fiksu, nimittäin sen saa sitten vedettyä tähän niin kun myöskin päiväsaikaa näkösuojaksi ihan mihin kohtaan vaan haluaa. Nahkainen monitoimiohjauspyörä. Täällä on toiminnot handsfreelle ja stereoille. Tää on syvyyssuunnassa tilttaava, mutta niin kuin on muutamissa muissakin karavankoeajovideoissa maininnut, niin toivoisin, että Fiat tuo jossain vaiheessa myös tämän kallistuksen säädön. Nahkainen vaihdekepin nuppi ja iso Xentin multimedia näyttö. Tässä on peruutuskameran näyttö, navigointijärjestelmä ja sitten luonnollisesti stereot. Manuaalinen ilmastointi. Sitten tässä on 12 voltin ja USB-pistokkeet. Luistoneston katkasin tossa ja hätävilkkua ja näin poispäin. Tässä keskikonsolissa vielä, niin täällä on sitten muki kautta pullotelineet ja pari lokeroa. Mutta tässä kohtaa ei muuta kuin lähdetään kurvailemaan. Ensituntuma autosta on niin ihan kun ajaisi yllätys Fiat Ducaton pakettiautoa tai retkiautoa. Se on tietenkin luonnollista, kun auto on rakennettu Fiat Ducaton alustalle. Kun puhutaan alle 6-metrisestä autosta, just alle 6 metriä, niin tämä kääntösäde on lyhyt. Tää on tosi ketterä auto ajaa. Mutkiin menee kyllä, kääntyy ihan henkilöautomaisesti ja jopa omaan käteen tuntuu, että onko jopa liian ketterä. Mutta sitten samalla tämä lyhyt akseliväli tekee sen, että kun takana on jäykkä akseli, lehtijousilla varustettu akseli, niin se on tosi jämäkkä se taka-akseli. Ja nyt kun me ajetaan tyhjää autoa, niin kaikki nämä tien epätasaisuudet, kääntyilyt, vääntylyt, niin ne sitten tämä auto menee niiden mukaan. Mutta on ihan varma siitä, että kun me laitetaan tämä auto matkavarustukseen, tulee vähän painoa enemmän, niin sitten se taas luonnollisesti vakauttaa autoa entisestään ja on huomattavasti vielä mukavampi ajaa. Mutkiin tämä menee kyllä nätisti, ei heijaile ja kaadu mihinkään suuntaan, et siinä mielessä taas se jäykkä peräpää on hyvä siellä. Ja melutasoltaan jälleen kerran ihan perus retkiauto maailmassa mennään. Ei suuntaan eikä toiseen mitään ihmeellistä. Ajoasento, tyypillinen Ducaton ajoasento, melko pystyasento, mutta sitten ergonomisesti ainakin mun kokoiselle kaverille oikein hyvä. Täältä on hyvä näkyvyys, isot peilit auttaa hyvin näkee taakse ja sillä on oikein mukava. Ja
Moottorivaihteistoyhdistelmä toimii hienosti. Tässä on tää 2,3 litrainen 140 hevosvoimainen moottori yhdistettynä tähän ZF:n 9 vaihteeseen laatikkoon, ja mun mielestä kyydittää tätä autoa kyllä ihan mainiosti. Tässä on 3 ajotilaa tässä vaihteistossa. On niin sanottu standardi, millä me mennään nytte, ja Eco Mode, mitä mä käyttäisin tuolla tasaisella moottoritiellä. Ja sitten jos on mäkistä maastoa tai tarvii muuten ohituksiin lisää tavallaan tehovääntöä, niin sitten toi sporttimoodi, niin sieltä saadaan sitten välityksiä niin, että se vaihtaa herkemmin ja näin poispäin. Tätä autoahan on saatavilla sitten lisävarusteena niin vielä 160 hevosvoimainen moottori, mutta vaikka mä oon aina niiden tehojen puolesta puhuja, niin mun mielestä tälle autolle tää 140 heppaakin riittää tosi mainiosti. Että lähdetään ottaa nyt seuraavaksi moottoritielle vielä vähän testiä, että miten tää siellä kulkee. Tämmöisessä mutkatiellä ja niin tää menee kyllä ihan näppärästi. Joo, nyt lähdetään taittaa tähän moottoritielle. Ollaan rampis, vähän katsotaan ratin takaa 40 kilsaa tunnissa. Nyt lähdetään painaa kaasua. Meillä on standardi mode. Nyt on 90, 100. Nyt loppuu kiihdytyskaista ja 110 tuli vastaan siinä. Että aika hyvin kiihtyy ihan standardimoodilla ja niin kuin vaihteisto toimii pehmeästi, että siinä mielessä oikein mukava. Nyt meillä on 100 vauhti ja mä laitan tuosta Eco Modin päälle. Laitetaan vakionopeuden säädin siihen satkuun. Noin. No nyt meillä on loiva ylämäki tässä näin, mutta pitää vähän kierroksia ylempänä. Mutta nyt se pudotti 1500 Eco Modilla satasessa tasaisella. Niin mun mielestä on kyllä tosi alhaiset kierrokset. Eli hyvinkin suositeltavaa käyttää sitten tasaisella maantiellä Eco Modea. Heittää sen isomman vaihteen siellä nätisti päälle. Sitten kun tullaan tämmöiseen loivaan ylämäkeen, se laittaa pikkasen pienempää sieltä ja nyt meillä on 1800 silti ihan maltillisesti ja hyvin pitää moottoriton satasen toi vakionopeuden säädin ton tasan 100, että se ei tässä ylämäessä lähtenyt putoa vauhti. Et siinä mielessä hyvin tää vaihteisto ja moottori ja vakionopeuden säädin toimii. Laitetaan takaisin toi standardi modille tuolta normal modille ja joo, nyt meillä on 100 vauhti ja toi rekka tulee tuohon tai kuorma-auto eteen ja katsotaan, jos lähdetään tästä ohittaa, miten tää tällä standardi modilla kiihdyttää. Nyt pudotti pienempää silmää 110, vähän alle 3000 kierrosta ja en ihan kaasupohjassa ajele, mutta 120 tässä nyt ja vauhtia. Ja nyt 120, niin kun ajaa semmoisella pintakaasulla, niin meillä on kierrokset siellä 1800. Pikkasen otettiin vauhtia lisää, niin mutta noin parin tonnin huitamilla se sitten pitää 120. 120 tää auto menee mukavasti, ei mitään kummallisempaa. Ja melutaso on edelleen ihan tämmöistä perus pakettiauto, retkiauto melutasoa.
No tehdään semmonen homma, että tästä me pudotetaan 110 ja pitäisi lähteä tästä ohittaa. Laitetaan power mode päälle ja kaasua, niin no äkkiä se ottaa sen 120, et hyvin rivakkaa. Et tällä lastilla ainakin, niin kuin aikaisemminkin sanoin, että tuntuu, että tämä 140 hevosvoimainen moottori toimii kyllä ja vaihteisto niin kuin tälle autolle ihan loistavasti. Mut joo, lähdetään seuraavaksi katselemaan tämän auton sisustaa, minkälainen se on, nimittäin siinä on paljon erikoisia ratkaisuja. Koeajot suoritettu, onhan tällainen tosi ketterä ja näppärä ajettava. Tässä ohjelman yläpuolella tosiaan on iso avattava panoraamakattoluukku, missä on sitten pimennysverhot ja hyttysverhot niin ikään. Täällä ylhäällä täällä on tämän sängyn turvakatkasin sekä 2 USB-pistoketta. Ja molemmilta puolilta täältä saa sitten tunnelma LED-valastusta, mikä ei nyt näin kirkkaalla tietenkään näy. Hauska kattovalo, tämmönen epäkeskoinen pyöreä kattovalastus, ihan hauska. Tää dinette-osa on todella iso, siis tää on ihan tavalliselle matkailuautollekin olisi iso dinette-osa. Saati sitten tämmöiselle niin sanotusti matkailuauto- ja retkiauton kombolle. Pöytä on iso, tän saa tästä levitettyä ja näin ollen tähän ympärillehän mahtuu 7 henkeä ja autossahan on matkustuspaikkoja 4 ja ne matkustuspaikat tulee tästä helposti, niin katsotaan se seuraavaksi. No helposti siitä saadaan tää matkustajan penkki ja sitten saadaan se piiloon tonne. Ja sitten sellainen yksityiskohta, että tässä on vielä Isofix kiinnikkeet, joten lasten turvaistuin saadaan turvallisesti kiinni siihen. Ja toisella puolella sama homma. Ja tosiaan niin kuin huomasitte, niin tää pöytähän on tällainen laajennettava tai sitten sen saa taitettua näin sivuun, niin voi sitten joko käyttää tällainen puolikkaana ja sitten kun se on puolikkaana, niin tästä on helppo kävellä. Täällä on sitten sohvan alla, niin täällä on kytkin. Tässä on sähkölämmitys, on yhtenä osana tätä Arctic-pakettia. Ja sitten tässä toisella puolella, jos me katsotaan, niin sohvan yläpuolella on tosiaan tämä iso ikkuna, avattava ikkuna ja sitten rullaverho siellä. Piti vielä mainita, että autossahan on makuupaikat 4, eli tästä pöytäryhmästä saadaan 140 senttiä leveä makuupaikka 2. Tämä pöytä laskeutuu sähköisesti alas ja niin ikään sähkötoiminen yläsänky saadaan laskeutumaan alas ja siellä on 140 senttiä leveä parivuode. Auton varustuksiin kuuluu hyttysverho, telkkariteline, tässä on valokatkaisija ja ulkovalokatkaisija, tukeva kahva ja täällä alhaalla on sitten näppärä laatikko, minne nyt vaikka kenkiä mahtuu mukavasti. Asunto-osan hallintapaneelit on täällä jääkaapin yläpuolella. Täällä on 12 voltin päävirtakatkaisija,
valokatkaisijat, vesipumpun katkaisijat, niin ajo- kuin hupiakkujen tasomittarit sekä raikas- ja harmaavesisäiliöiden tasomittarit. Ja täällä on Webaston tää lämmittimen säätimet. Dometicin korkea jääkaappi. Täällä on integroitu pakastin. Ja tää jääkaappi on muutenkin tosi hyvän oloinen, hyvät metallihyllyt ja näin. Ja tää toimii tää jääkaappi niin auton akuilla, verkkovirralla kuin kaasullakin, eli monitoimi jääkaappi. No joo, katsotaan tätä keittiön puolta sit varsinaisesti työtiskitasoa. Sehän laajenee tästä näppärästi, kun laitetaan tuo kolmio vielä tonne, niin tähän saadaan itse asiassa aika iso työskentelytaso. Tässä on laskutilaa ihan kivasti. Ja lasikannen alla niin on kaksipolttimoinen kaasuliesi ja rosteri, lavuaari, avattava ikkuna ja täällä on työvalot, isot yläkaapit, syvät yläkaapit, jos toisessa on sitten toi välihylly ja toinen on tää korkeampi kaappi. Ja täällä on sitten lämminvesiboilerin säätimet. Ylhäällä valoa tuo sitten tää veivillä aukeava iso kattoluukku, missä on sitten hyttysverho ja pimennysverho. No maustehyllyä ja pari koukkua. Tässä työtason alapuolella niin täällä on sitten USB-pistokkeet ja sitten niin tämän sähköisen sängyn kuin tämän pöydänkin katkaisijat, eli millä säädetään niiden korkeus. Ja 230 pistorasia on vielä tossa. Otetaan ensimmäinen kaappi. Tää laatikko on auki. Tosi laadukkaan oloinen tää koko laatikko ja tää liukumekanismi. Täällä on pulloille paikat ja kattilaa ja muuta mahtuu hyvin siihen ja toimii nätisti toi soft close järjestelmä. Aterin laatikko ja täällä sitten tää on kapea laatikko, mutta sitten tää on niinku tässä syvyyssuunnassa aika syvä. Ja sitten täällä alapuolella niin täällä on sitten pieni kaappi, missä on kaasuhanat. Muuta kaappitilaa tässä onkin sitten keittiön jälkeen, niin täällä on iso vaatekaappi, joka hauskasti toimii myös tämän tilan jakajana. Kaapissa on hengaritilaa ja paljon hyllyjä. Ja sitten tämä toinen puoli, niin tässä tämä kaappi onkin sitten tämä auton samalla toimiva tavaratila, eli toihan on se luukku, mistä katsottiin aikaisemmin ja täältä sitten pääsee täältä käsiksi kans sinne. Ja sitten täällä on kaksi isoa hyllyä vielä ja alhaalla sitten vielä pieni vetolaatikko. Ja tästä kun me vedetään liukuovi kiinni, niin me päästään sitten ihan rauhassa vessaan. Vessa löytyy tosiaan täältä liukuoven takaa ja perinteinen tilavuustesti. Jaloille on todella paljon tilaa, että tänne mahtuu vaikka kuin pitkä kaveri. Vähän harteat on kapealla, mutta tästä kun siirretään tää suihkun ovea sivuun, niin tänne tulee harteillekin ihan mukavasti tilaa. Niin tässä on oikein hyvä ja tilava istuskella. Tää muutenkin tää vessasuihku-osasto on tosi tilava ja tässä on tosi fiksua tilan käyttöä. Täällä on peilikaappi, jossa on reilusti tilaa saniteettitarvikkeille. Ja sitten tää alas kääntyvä lavuaari. Ja täällä sitten kääntyy krominen hana. Ja tää on valaistu vielä tää tila täällä kivasti. Tää itse lavuaari on tosi fiksu, nimittäin tää pohja on täältä lopusta suora. Ja nyt kun tän kallistaa, niin ne vedet, mitkä me jää tähän lavuaarin pohjalle, niin ne valuu tonne alas ja
tuolla alhaalla on niin kuin kokonaan lavuaarin pohja ja siellä se viemäri, jolloin ne ei mene mihinkään rakenteisiin eikä mihinkään, ne vedet vaan suoraan viemäriin. Se on oikeasti toteutettu fiksusti. Valokatkaisija, tämän suihkuosan valokatkaisija. Ja sitten hei, itse tämä suihku. Tämän koko luokan autossa en ole missään nähnyt näin isoa, eikä oikeastaan vähän isommissakin autoissa niin ei ole näin isoa suihkutilaa. Nimittäin tämän rulo-oven, kun me pyöräytetään ympäri, niin tänne mahtuu vaikka 2 suihkuttelemaan keskenään. Näin. Täällä on valtava tila. Ja mun mielestä parasta, että ei ole mitään suihkuverhoa, vaan oikeasti tämmöinen kiinteä ovisysteemi. Ja suihku itsessään on ihan tyylikäs muutenkin. Täällä on ylhäällä sitten pyyhkeille kuivausteline, kääntyy tuosta katosta. Ja sitten mikä parasta täällä ylhäällä on tietenkin vielä kattoluukku, niin saa sitten tuuletettua tämän tilan. Mun mielestä tämän koko luokan autoksi, niin kun jos ajatellaan, haetaan retkiautoa, mutta halutaan kuitenkin matkailuautotyyppinen ratkaisu, niin tämä Challenger X150 on kyllä erittäin potentiaalinen ratkaisu. Huikeet nämä sisätilat. Mut kiitos kun katsoit tämän videon ja ei muuta kuin nähdään seuraavan jakson parissa. Moikka!